Mikä siinä jumittaa? Että hyvin menee silleen. Ei enää mikään. Vittu ei tarvitse auttaa. Perkele! Kattokaa kun rengas vaihtaa olomuoto. Me otetaan oppia, kun se menee niin näppärästi. Perkele! Mulla itseltä meni 2 päivää viimeksi, niin tää nyt huomattavasti nopeampaa. Onks sinä ilmaa edes enää siinä vitun kompurossa? Nollaa näyttää. Se on vittu, se on hyvä. Voi vittu.